Moi! Me ollaan tänään mun uudella kämpällä Aurin ja Ruun kanssa. Ja keskustellaan kaikenlaisesta ja syödään kakkua ja juodaan teetä. Tänään juomme sleepy timea. Siinä on kamomillaa. Tää on kyllä ihan kiva, mut miksi sä muutit? Eikö se edellinen ollut paljon isompi? Joo, mä kärsin aika pahoista painajaisista sen onnettomuuden jälkeen, jota mä muuten edes muistanut pitkään aikaan. Ja mä vaan koin, että en mä tiedä, mulla tuli tosi pahoja uniongelmia, mä rupesin pelkää unta. Siellä mä näin tosi ahdistavia unia siitä mun kokemuksesta. Mun meni tyyliin kuukausi siihen, että mä pystyin antaa itteni muistaa tai tajumaan edes, että jotain on tapahtunut. Mä esitin aika kauan, että mitään ei ollut vialla. Sitten ne unet yltyi joka yö niin pahoiksi, että mä ajattelin, että mitä jos uuden paikan niin ottaminen voisi auttaa. Ja Onko se sit auttamassa? on se vähän, ei ole enää niin paljon tai nyt mä tiedän, mitä silloin tapahtui. Osaatko sä kertoa meille vähän sillä niinku tiivistetysti jotenkin, että mitä sä oot muistanut siitä? Meitä kiinnostaa tietää, että mitä sulle tapahtui. En mä tiedä sen enempää kuin mitä sen videon muun näkyy. Joo, siis totta kai mä voin kertoa. On vielä jotain aukkoja siinä, mut mä menin johonkin paikkaan. Ensinnäkin mä en edes siinä hetkessä, kun mut kaapattiin, mä en edes tajunnut mitä tapahtuu. Mä kuulin, kun te huusitte. Ja mä lamaannuin, mä en pystynyt liikkuu, mä en tajunnut mitä tapahtuu. Ja yhtäkkiä kaikki meni tosi valkoiseksi. Sitten mä olin yksin. Ja mä olin ihan kauhuissani ja mä lähdin juokseen ja mä luulin, että mä olin yhä siellä samassa paikassa. Kaikki näytti ihan samalta, paitsi kaikki oli tosi haaleeta. Mä en tiedä kuinka kauan mä juoksin, mutta sitten mä rupesin tajua, että mä en kuule mitään. Että siellä ei ole linnun ääniä, ei kuulu tuulta, mun askelista ei tule sääntä. Ja mä yritin koko ajan etsiä, miten mä pääsin takaisin teidän luokse. Mut sit mitä pidempään mä juoksin, sitä kauemmin mä tajusin, että mä en ollut enää samassa paikassa. Ja mä en päässyt samoin reittejä takas. Sitten jossain vaiheessa mä tulin risteykseen ja mä näin toisella puolella ihan sellaisen hahmon, joka näytti Aaralta. Siluetin valoa vasten. Ja sä pystyit kuitenkin tietämään, että se oli Aara. se oli ihan takulla Aara. Sitten ei ole mitään epäilystä, mä tunsin, että se oli Aara. Mä koitin huutaa sen perään, mut mun suusta ei tullut ääntä. Se on sellainen tila, jossa ei ollut mitään ääntä. Se oli niinku tyhjiä. Mä juoksin ihan sikakauan ja koko ajan Aara tuntui olevan sen saman matkan päässä. Mä koko ajan juoksin sitä kohti ja mä en päässyt lähemmäs. Kuuliko se sua tai mitään? Reagoiko se suhun? Ei, niin Se vaan seisoi siellä, musta ei tullut ääntä. Ja mä en tiedä kuinka kauan mä juoksin, mut sit kaikki alkoi hämärtyä. Siis niinku hämärtyy, sun näkökenttä alkoi hämärtyä vai alkoi ympäristö tulla ilta vai mitä sä tarkoitat? En mä tiedä, mutta se valaistus, musta tuntuu, että tuli ilta. Koska siinä oli mennyt ihan sikakauan, enkä mä kyllä osannut, tai en mä osannut sanoa, menikö siinä 5 minuuttia vai monta tuntia. Se oli vähän jotenkin unenomainen vai? Mut joo, ja mä tajusin jossain vaiheessa, että kaikki ei ole oikein siinä paikassa. Se, ettei kuulu ääntä, mikään ei liiku. Ja se, että kaikki niin kun nämä distanssit tuntui pysyvän samoina. Että vaikka mä juoksin kuinka paljon, niin se ympäristö ei kuitenkaan muuttunut. Muuta kuin siinä kohtaa, kun mä näin Aaran. Oliko se sitä villamehua vai oliko se vaan jotain muuta metsää? Se oli vaan metsää, en mä lopulta tajunnut. Se näytti aluksi tavalliselta. Mut mitä kauemmin mä vietin siellä, niin sitä niin kuin friikkaantuneempi olo mulle tuli, että kaikki ei ole oikein. Mut sit jostain syystä Aaran takaa rupesi tulee tosi paljon paloa. Ja se valo vaan lisääntyi, kunnes
mä en voi nähdä mitään muuta kuin Aaran siluetin. Ja sit mun muisti on tyhjä. Ja mä heräsin sieltä autosta. Tai näin mä ymmärrän, mä en kauheasti muista siitä mitään. Minkälainen mä olin, kun mä heräsin? Silleen sun hysteerinen tai yleensä niinku... Hätääntynyt. Niin. Sä sanoit Aadasta jotain. Niin, muistin kuitenkin Aaran siinä Joo. hetkellä, että se oli ollut siellä. Joo. Mut sä et siis sen jälkeen sä et heti muistanut, mut sit myöhemmin sä aloit muistaa. Niiden unien kautta. Mut sä oot varma, että nää ei oo sun unikuvia, vaan että nää on muistikuvia siitä hetkestä. Joka kerta musta tuntuu, että mä oon itse siirtynyt sinne samaan paikkaan. Et ne on ollut todellisempia kuin unet. Minkä takia mä oon sitä mieltä, että nämä on muistoja, joita on palautunut. Joo. Mut joo, mä en tiedä mikä se paikka on. Ja miksi mä menin sinne, miksi Aara oli siellä. Mut siis sehän ei oo edes mikään hirveän iso metsäalue, millä Niin. se villamehu on. Niin. Et sikäli, Ja mä juoksin niin kauan, Ei että osaa- mun mielestä tuli niin. ilta. et sä olisit tullut ulos sieltä metsästä väkisinkin, olisit sä mennyt mihin suuntaan Suuntaan tahansa 15 minuuttia. Siitä on se video. En oikeastaan. Ehkä se on vähän noloa, mutta mä en vaan oo halunnut, Joo. pystynyt. Se on ihan ymmärrettävää, koska se ei oo helppoa. Joo. Katsoa mitään tollasta. Mun kesti näin kauan aikaa vaan laittaa asiat kohdalleen mun kokemuksesta muuten. Siinä kun sä jouduit erilleen meistä, niin näit sä sen? Minkä? En Onko mä se mitään nähnyt. hahmoa tai... Ei mä lamaannuin ja mä häikäistyin. Mulle se oli enemmänkin valoilmiö. En mä tuntenut mitään, että joku olisi koskettanut mua. Tai en mä nähnyt mitään hahmoa muuta kuin lopulta Aaran siellä toisessa paikassa. Siis te nähdä näitte sen. jonkun hahmon. Joo. Joo. Niin me luultiin, Pitkä hahmo. niin mietittiin, että olisiko se niinku vienyt sut sitten sinne jonnekin paikkaan, mihin sä päädyit, koska ilmiselvästi sä et kuitenkaan ole ollut ihan tässä meidän tunnetussa todellisuudessa, että sä oot voinut päätyä lukitun auton sisäpuolelle, koska se on sut fyysisesti mahdotonta. Mahdoton. Joo. Mä en osaa tiirikoida. Mä tiesin, että mä lukitsin sen. Niin. Koska mä kokeilin vielä niin Joo, me ovea kaikki sitten, kun mä revittiin niitä lähdin. ovia. Ja siinä vaiheessa, kun sä olit siellä sisällä, Niin. se oli aika niinku... Niin, mutta siis siinä vaiheessa, kun me lähdettiin autolta, niin mä tiedän, että mä kokeilin niitä ovia niin alussa. siinäkin. Niin. Me eka luultiin, että sä olisit tullut meidän perässä. Me ei niinku nähty siinä, että sä kaadut. Ja säkin taisit siinä kaatuu. Ja kaikki sit lähdettiin rämpiä siinä. Mä lähdin sit nopea takaisin, mutta sä et ollut enää niinku missään siinä lähellä. Ellet sä jotenkin juossut tosi nopea jonnekin niiden talojen tai ollut taakse, että mä en olisi nähnyt sua. Sinne Ne alkoi metsään. yhtäkkiä kuuluu ihan vitumainen auton tööttäys. Sehän ei siis ollut iso metsä, ei se auto ollut kovin Niin. kaukana. Teköhän mä en herännyt siihen. Vatsuu. Siis sä heräsit vasta siihen, kun Auri tuli herättää sua. Sä olit siellä, se ääni kuului ihan törkeen kauas, että me juostiin sit se matka sinne autolle. Joo. Mut käytännössä, jos ajallisesti miettii kuinka kauan sä oot ollut siellä muualla, jos sanotaan nyt vaikka, että muualla, niin se ei oo ollut kuin jotain minuutteja. Se on varmaan joku 5 minuuttia. Tuosta sun kertomuksen perusteella tuli vähän mieleen yksi mun lapsuuden kaveri. Sillä oli joku tämmönen partioleiri. Niin sillä oli vähän tällainen vastaava kokemus ollut siellä. Et se oli eksynyt semmoiseen aika tuttuun metsään, joka sitten ei ollut tuntunutkaan enää yhtään tutulta. Ja se oli yrittänyt kävellä sinne leiriin, niin sitten se oli kävellyt, sanoi jotain, että se ihan valehtelematta tuntui, että se olisi kävellyt puoli tuntia. Vaikka se niinku, oikeasti olisi pitänyt olla joku 5 minuuttia vaan. Mut sit se tulikin ihan niinku toiselta laidalta sitä metsää sinne takaisin. Ja sit se oli tutkinut sitä juttua ja sanoi, että
tollaista ilmiöä ainakin siellä just partiossa ja muualla niin kuin Suomessa kutsutaan metsänpeitoksi. Okei. Mä oon Se on- kuullut ton Okei. termin. Nyt Eikö se ole joku vanha tämmönen kansan se on semmoinen taru joku ainakin tyyppinen Suomessa ilmiö? tämmöinen kansantaru tai joku tämmöinen uskomus, että sinne periaatteessa jotkut haltijat tai jotkut tämmöiset metsän olennot pystyy niin kuin johdattelemaan, en tiedä, virvatuli tai joku tapaisesti jotain ihmisiä viemään niin kuin harhaan ja sitten kadottamaan sinne metsään, joka ei sitten olekaan ihan niin kuin periaatteessa tässä todellisuudessa. Mm. Paimen on hukannut jonkun lehmänsä sinne, niin sit se ei näekään sitä lehmää, että se lehmä on sille periaatteessa vaikka vain joku kivi tai puu tai kanto. Että ne ihmiset, jotka on joutunut sinne ilmenee tolleen. Okei. Olisinkohan mäkin sit voinut olla ihan teidän vieressä, mut sit kumpikaan meistä ei olisi voinut nähdä toisiamme. Pitää tutkia, tai siis en mä tiedä. Joo, Jos siis tässä mä löytyisi jotain muistan tosta lisätietoa tarkemmin. tosta ilmiöstä. Se on niinku Tai siis ihan vaan niinku, et onko sille jotain luonnollista selitystä, niinku joku verensokerin lasku tai jotain, että ihminen vaan, no ei, mutta siis sillain, että se henkilö itse niinku hämmentyy tai menee vähän sekaisin. En mä kyllä sitä osaa selittää, tai siis niinku mitenkään selittää, että miksi me ei ole tässä nähty sua siellä. Mut se hahmo me ollaan